Tervetuloa U-studioon. Tämä on Siivosen pelikirjakoulu ja pelikirjakoulun pudotuspeli Extra. Tässä tarkastellaan kulloistenkin käsillä olevien pudotuspeliparien otteita, joukkueiden vahvuuksia ja heikkouksia. Tällä kertaa katseeni kohdistuu pudotuspelisarjan Kärpät vastaan TPS. Ja tunnettua on, että oikein tällä kaudella Tepsi ei ole löytänyt lääkkeitä Kärppiä vastaan. Ja olen sitten taas omassa analyytikon kammiossani löytänyt muutamia sellaisia näytteitä, millä pystyn todistelemaan joitakuita puolia tästä pelaamisen asiasta. Eräs seikka, mikä on kiinnittänyt huomiota, kun olen katsonut pelejä paikan päältä tai sitten videolta, se, että tietyllä lailla TPS:n puolustuspelipaketti omalla alueella, niin sanottu PAPPI, PP-puolustusalueen puolustuspeli, se ei ehkä ole ihan parhaassa lyönnissä suhteessa Kärppiin. Ja näyttäisi, että Pekka Virran TPS hiukan puolustaa liikaa miestä sen sijaan, että siinä olisi tämä keskustan puolustamisen efekti. Pelaaminen ei missään tapauksessa ole puhdasta mies vastaan mies puolustamista, mutta että siinä pitäisi olla voimakkaampi yhdistetyn mies- ja aluepuolustuksen, se alueen puolustamisen ulottuvuus. Kysellään tuolta lennojohdolta Marilta ja Ilkalta, että joko meillä alkaisi olla näyte siellä kohtapuoleen valmiina. Siellä on peukku ja on kosolti pystyssä, eli voidaan lähteä tänne tarkastelemaan. Katsotaan tuossa niin kuin normaalilla nopeudella pari tämmöistä TPS:n puolustuspeliasetelmaa, jossa joukkue sitä PAPPia, puolustusalueen puolustuspeliä viljelee ja molemmissa kolahtaa maali omaan päähän, annetaan mennä. Kaikissa tapauksissa kiinnittää huomiota se, että sinänsä tuo keskusta ei ole aina varjeltuna, vaan pelaajat juoksee aika voimakkaasti vastustajien pelaajien perässä. Ja silloin siellä on, tulee tämmöisiä blokkivaaroja ja väliin väärälle puolelle jäämisiä ja sen sellaisia tilanteita. Mennään vielä seuraava näyte, joka on itse asiassa vielä juuri sitä vihollista Kärppiä vastaan. Antaa mennä vaan vauhdikkaasti. Taas siellä vähän juostaa laitojen lähellä ja lopulta käy niin, että väärälle puolelle jää TPS:n puolustava pelaaja. Sitten lähdetään vähän perkaamaan näitä tarkemmalla sihdillä. Pistetään menemään hidastusmeiningillä tästä vaan eteenpäin. Ja pyydän sitten sanomaan, milloin pysäytetään. Pysäytetäänpä nyt. Tässä alkaa nyt näkyä jo tämmöistä niin kuin oireellista, että TPS:n puolustavat pelaajat ovat siellä ihan ikään kuin juoksemassa omien puolustettavien pelaajiensa perään, että sentään tuossa keskustassa vielä näyttäisi olevan vähän sitä aluepelaamisen efektiä, mennään eteenpäin. Voidaan pysäyttää nyt, niin taas aletaan nähdä sillä, että siellä juostaan ihan siinä iholla, vähän väärällä puolella, ehkä pikkusen myöhässä, mutta kuitenkin aikeissa puolustaa pelkästään miestä. Jos sanotaan, että nyt täältä tämä TPS:n pelaaja kurvaisikin tuosta, niin täällä jäisi nyt sitten TPS-laiturilta hoitamatta se homma, että tämän laiturin tehtävähän on estää nämä korkeat nousut ja samalla sitten puolustaa siellä omaa pelaajaa vastaan. Mennään eteenpäin. Pysäytetään tähän ja edelleen jatkuu tämä oman pelaajan perässä juokseminen täällä. Siellä on pari, tuossa on jo myöhästynyt pari. Kulmassa on pari. Että tämmöset, tässäkin näyttäisi vähän, että ässät vaihtaa pakkia ja hyökkäjien paikkaa, ja se on äärimmäisen suuri haaste joukkueille, jotka puolustaa liikaa miestä. Mennään eteenpäin. Pysäytetään tähän. Niin nyt siellä on yhdellä TPS-pelaajalla etäisyyttä liikaa kiekolliseen. Tuossa jää tuommoiseen kevyen blokkiin yksi TPS-puolustava pelaaja, ja sitten siitä on helppo väylä nousta maalilla ja pistää kiekko verkkoon. Katsotaan se maali. Tästä näin. Nyt sinne kokoonnutaan sinne keskelle, mutta tavallaan TPS-pelaajat tulee sieltä ikään kuin kiirehtiä ulkopuolelta sisäpuolelle, niin seuraus on tämä. Voidaan mennä sitten siihen mielenkiintoiseen seuraavaan näytteeseen, koska tässä todellakin nyt on vastakkain sitten tämä pudotuspelipari Kärpät TPS. Annetaan mennä. Katsotaan tästä, pysäytetään vaikka tähän, niin tässä alkaa nyt jo pikkusen taas muodostumaan näitä pareja. Tässä näkyy jopa tämmöistä vähän tuplaamista, että kun täällä on ilmeisesti pakki seurannut tänne hyökkääjä näin korkealle, niin nyt siinä sitten hyökkääjä, joka on puolustamassa, niin tulee ikään kuin tuplanneeksi tämän tilanteen tässä, mikä ei ole hyvä, mennä eteenpäin. Me
mennään vielä vähän eteenpäin ja pysäytetään nyt. Niin nyt tässä taas näkyy, että aika lailla tässä tämä keskusta on puolustamatta. Sinne jää jo kuvan ulkopuolelle yksi pari, tässä on yksi pari ja täällä on yksi pari. Mennään eteenpäin. Pysäytetään tähän. Tässäkin tapauksessa tavallaan tämä niin sanottu plus ykkönen on niin väärin, kun peli tulee täältä pelin puolelta, peli vaihtaa puolta, niin plus ykkösen ei pitäisi kytätä tuonne tuota omaa pakkia, vaan olla suurin piirtein tuossa. Melkein tuon maalille toimituksessa olisi voinut estääkin mailalla syötön siitä. Mutta nyt tässä on selvästi taas nämä viisi paria. Yksi tuolla nurkassa, tuossa toinen, tässä kolmas ja sitten tuolla loput. Niin katsotaan, mennään eteenpäin, pysäytetään nyt vielä. Niin nähdään, että kun täältä näitä pitkiä reissuja käydään hakemassa sitä omaa puolustavaa pelaa täältä kulmasta asti, niin näin siinä käy sitten, että siinä on mustapaitainen väärällä puolella, valkopuolinen niin sanottu voittavalla pelin sisäpuolella ja kiekko on repussa. Näin. Eli tässä on Pekka Virralla huomattavasti tarkennettavaa ja tässä on Hannu Aravirran ja kumppaneiden selkeä iskun paikka, kun alkaa tämä ottelusarja. Se alkaa Oulussa Raksilassa ottelulla Kärpät TPS.